niin, tsaukki. Joo. Tää on comeback YouTubeen. Joo, mä en osaa aloittaa videoita. En oo koskaan osannut tosin, mutta nyt ne vähäisetkin taidot on hävinnyt. Mutta anyways. Puhutaan paskaa niinku aina ja kerrotaan kuulumisia, mitä on käynyt. Ja niinku huomaatte taustasta, mä en oo himassa. Vau. Kiinnostavaa. Mutta siis mä olen tällä hetkellä koulun asuntolassa. Joo. Ottakaa hetki. Ja tosiaan nikotiini mitä vittu mä selitän? Siis nikotiini ei mun elämästä ole hävinnyt yhtään mihinkään. Että niin, se ei ole hävinnyt yhtään mihinkään ja joo. Siitä on tosiaan pitkä aika, kun mä oon viimeksi tehnyt videon. Nimenomaan pitkä aika. Erittäin pitkä. Ja mä oon halunnut kuvata YouTube-videon, mä en oo keksinyt aihetta, mä oon jättänyt sen sivuun, mä oon unohtanut sen asian, en oo kuvannut videoita. Ja niin. Mutta nyt kun mulla on tylsää, mä oon täällä yksin täällä asuntolahuoneessa, niin miksei mä kuvan videon. Ja joo, mistäs vois aloittaa? No aloitetaan vaikka siitä, miksi mä oon täällä. Niin tosiaan mä kävin Kotkassa Telma-koulutuksen sekä TUVA-koulutuksen. En muista silloin kun mä tein viimeksi videon, että olinko mä TUValla vai onko siitä tosiaan niin pitkä aika, että mä tein viimeksi videon silloin kun mä olin vielä Mussalla. Mutta ei se paskakoulu, ei muuta. Mutta siis niin, kävin Kotkassa Telma sekä TUVA-koulutuksen. Ja nyt ne on suoritettu ja mä oon täällä Järvenpäässä kiinteistöalalla. Olis voinut ehkä vähän lähempääkin. Esim. Kotkasta. Olisiko mitään kiinteistöala? No ei ainakaan silloin ollut, kun mä siirryin tänne. Mutta siis anyways. Kiinteistöalalla olen Järvenpäässä. Ja niin. No, te varmaan jo tiedätte, mitä täällä kiinteistöalalla tehdään. Ja niin. Sitten siitä, että tosiaan mun nikotiinielämä. Joo, se kuulostaa niin tyhmältä, mutta joo, käytetään sitä nikotiinielämä. Niin, se ei ole muuttunut mihinkään. Mä edelleen käytän nikotiinia. Pitäisi ehkä lopettaa, mutta ei pysty. Ja sitten niin. Joo, mä oon myös saanut itselleni näiden kuukausien, vuosien. En tiedä kauan mä oon ollut tekemättä YouTube-videoita, kun mulla on hajonnut kännykkäkin tässä välissä. Aika monta kertaa. Tai no ei itse asiassa. Mutta mä en oo vaan saanut aikaiseksi kuvata. Niin tosiaan siihen aiheeseen, niin mä olen löytänyt naisen itselleni. Olisitteko uskonut, että minä löydän naisen itselleni? Ette varmaan, niin kuin en minäkään, mutta niin siinä pitäisi käymään. Että löysin
naisen. Ja nyt ollaan oltu puoli vuotta yhdessä ja toivottavasti ollaan vielä monta hyvää vuotta vielä yhdessä. Joo, ja sitten mitäs muuta? No tässä on kaverisuhteetkin vähän muuttunut, hajonnut. Niin silloin kun mä kuvasin sen viime videon, en tiedä kuinka moni on sitäkään nähnyt, onko kukaan, kiinnostaako enää ketään. Onko kaikki unohtanut mut täällä YouTubessa? En ihmettele, vaikka olisikin, koska mun sisältö nyt ei ole ehkä mitään ihmeellistä. Mä vaan puhun paskaa ja se asia ei ole muuttunut mihinkään. Mä puhun paskaa videoilla. Se ei ole muuttunut mihinkään. Ja niin. Se tosiaan, mitähän mä olin sanomassa? Viimeksi kun kuvasin videon, mä olin yhden silloisen hyvän ystäväni asunnossa kuvaamassa. En sano nimeä, mutta jotkut, jotka on katsonut mun vanhoja videoita ja hänen videoita esiinnyn hänen videoillakin, niin joo, me ei olla enää tekemisissä. Joo. Ja haittaako se mua? Ei. Ei oikeastaan. Ja sit muutama muukin kaveri on silleen, että mä en oo niitten kanssa tekemisissä. Joo, mä en tiedä selitin, mutta oudosti selitin varmaan, mutta anyways. Ja sit tosiaan se, että no voitais seuraavaksi siirtyä siihen aiheeseen, että miksi, mä en oo tehnyt videoita YouTubeen. En tiedä päätyykö tämä video koskaan sinne YouTubeen, mutta tarkoitus olisi, että päätyy. Ja sit niin, miksi mä en oo tehnyt YouTube-videoita? Yksinkertainen syy niin kuin aina. Ei oo jaksanut, mä oon laiska paska. Ja kun on viikonloppu, niin silloin me yleensä vietään aikaa vaan mun tyttöystävän kanssa. Ja silloin mä en halua kuvata videoita, koska mä haluan keskittyä vaan, siihen henkilöön. Enkä minkään YouTubeen. Ja sitten mitä muuta mun piti sanoa? Mitä mun piti sanoa? Niin, niistä mun vanhoista videoista, joista on jotka me tehtiin tämän mun hyvän ystävän kanssa. En kerro nimiä. Sen verran mä oon muuttunut YouTuben suhteen, mä en enää niin avoimesti kerro nimiä kuin joskus. Ja se on mun mielestä hyvä juttu. Ja sitten, niin senkaan se sai mut aikoinaan aloittaa tämän YouTuben, niin kuin mä oon monta kertaa selittänyt, mutta selitetään nyt uudestaan, koska moni ei välttämättä muista tai moni ei edes löydä mun vanhaa kanavaa. Ei sitä kanavaa, missä on yksi video, vaan sitä kanavaa, missä on monta videota. Tai monta ja monta.
niin hänen kanssa ei ole ongelma olla edelläkin kavereita. Ja siinä ne aika lailla olikin sitten ne mun Kotkan kaverit. Jos ei oteta nyt tyttöystävää huomioon tässä, että hän on mun tyttöystävästä, mutta samaan aikaan myös paras kaveri. Jos ei oteta sitä huomioon, niin sit vaan mun on Kotkos 1. Tän on oikeastaan 2, mutta kumpaakaan niistä mä en näe kovin usein. Mä en näe kovin usein tätä mun hyvää kaveria, tai mä en näe kovin usein sitä toista kaveria. Mutta mun tyttöystävä mä näen sen kiestä. No shit. Ja joo. Mut täältä Järvenpäästä mä oon saanut hyviä kavereita. Ainakin muutaman. Ja tosiaan niin. No enpä tiedä mitä olisi muuta tässä sanois, et toivottavasti tää mun kanava lähtee nousuun tai sitten lähtee laskuun. Tosin tää on jo laskussa. Mutta niin. Ja nyt mä en ala mitään puhumaan, että mä teen video silloin, mä teen video tälle, mä yritän tehdä video tolloin, koska siitä ei tule nähtävästi yhtään mitään. Koska mä en selkeästi pysty vielä ihan täysin pitää lupauksia. Mä oon kyllä kehittynyt siinä jonkun verran, mutta en täydellisesti. Joten mä sanon että videoita tulee silloin, kun mulla on jaksamista tehdä video. Ja niin, eikä siinä. Se oli tämmönen selittelyvideo, miten mulle nykyään kuuluu. Ja eikä siinä. Nähdään seuraavassa videossa, joka tulee joskus. Ei kai siinä, se on moido.